Terve. Terve. Sä oot Mika, eikö? Kyllä. Milloin tulit tänne töihin? 2006. Elikkä sä oot pisimpään tässä kaupassa työskennellyt mieshenkilö, eikö Kyllä. vaan? Ja minä olin silloin nuorena miehenä auttamassa sua Kyllä. pullohommissa. Ja silloin oli kauppijana Tommi Niskanen. Niin, siitä on vähän aikaa. Niin jo. Tässä on uudet pullokoneet, Tomra T9. Nämä hommattiin sulle, niin ootko tykännyt? Kyllä. Mehän YouTubesta katsottiin videot, mitä Kyllä. Oo. Helpottaa huomattavasti. Muistatko silloin 20 vuotta sitten tuulikaapissa oli pullokone ja Joo. kaikki piti käsillä Kyllä. laittaa erikseen. Niin oli. Tarviiko nykyään enää laittaa käsi? Ei. Otapa mä katon, sulle on tullut tänään, kello on 12, niin 4075 pulloa, se on aika paljon. Kyllä. Esittelekö nämä meille vähän tuota takatilaa, niin katsotaan mitä sulla siellä löytyy. Kyllä. Elikkä tännekö ne pullot tulee? Ne tulee niinkö tänne. Joo. Ja sinne menee pullot. Niin. Nämä pitää olla tyhjät ja sitten aina jos ne on täynnä, niin pitää tyhjentää, että on niinkö tyhjänä ja sitten säiliö pitää vaihtaa aina silloin, kun se on täynnä. Ja voi vaihtaa silloinkin, kun kone on käynnissä. Niin se ei että asiakas voi pallauttaa, niin kone ei mene kiinni. Kyllä. Ei Jopa hieno. Kyllä. Jätkä valitti hyvää, eli täällä on näitä säiliöitä, eikö Niin vaan? on. Aukaise vaan. Ja tänne on mennyt muovipulloja ja ne menee näin pieneksi täällä järjestelmässä. Ja tölökit oli vissiin viereinen, eikö ollutkin? Katsotaanpa, kun sulla on niin paljon näitä säiliöitä. Sulla on 6 täällä yhteensä. Tuo on tyhjä. 3. Näinhän mahtuu useampi tuhat aina yhteen. Niihin mahtuu. Mitäs täällä on? Täällä on tölökkejä. Niin ne menee näin pieneksi. Tuolta silppurin läpi, niin saadaan pieneen tilaan paljon ja sitten palautuu tuonne palpalle kaikki. Tuolla on pullokoneen sisään tuloluukku, missä äsken seisti ja hihna menee tuolla, se laittelee automaattisesti kaikki. Mistä sä kuittaat sen, kun niitä on käytetty auki? Näistä nappeista. Täältä vaan. Onko hyvä kone? Tää on paras. Kyllä. Ja näyttää sille, että tunnistamisaste tällä koneella on 97%, että tosi hyvä. Kyllä. Ja täältähän mä näen sitten puhelimesta, että onko sä siivonut tämän koneen vai Kyllä, ei. pitää joka aamu pestäjiä. Kyllä. Pestäjiä laittaa. Se on aamu ensimmäinen. Täällä näkyy aina, että milloin tarvii puhistaa ja mikä hoitaa sen 2 kertaa päivässä, niin sujuvasti. Aamu ensimmäinen työtehtävä on. Nuo boksit auki ja tuolta pestäjiä. Maltatko nää kesälomaa pitää ollenkaan? Kyllä. No se on hyvä. Jossakin vaiheessa. Kyllä. Ja juhannuksen jälkeen tulee pulloja ihan älyttömästi. Kyllä. Ja tölökkiä, niin meillä on säiliöitä varattu sitä varten. Näitähän 6 on tuossa, niin saattaa tulla parhaana päivänä 20kin. Niin. Hyvältä näyttää. Kyllä. Voitko suositella asiakkaille? Kyllä. No niin, eikä siinä. No. Pannaan homma poikki näin ja Jep. ei muuta kuin mukavaa työpäivää. Kyllä. Me käydään kattoo vielä jotakin. Ehkä.